Moikka! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä oon Linda Mirjam ja mä kerron teille tänään 10 todella helppoa ihonhoitovinkkiä, miten ylläpitää ja saada parempi iho ilman todella huippumerkkituotteita tai mitään. Ihan semmosia arkisia vinkkejä. Ja lähdetään listaamaan. Elikkä ihan ensimmäiseksi tyynyliinan vaihto. Yöllä me hikoamme ja kuolaamme, teemme mitä vaan, niin siellä on aika paljon pöpöjä, likaa, yömmäs, joten mahdollisimman usein kannattaa vaihtaa se tyynyliina. Itse pyrin kerran viikossa vaihtaa oman tyynyliinan, että se iho ei koko yötä jompikumpi poski muhisi missään pöpöissä. Numero 2. Kun ja jos meikkailet, niin kaikki meikkisiveltimet ja pensselit ja sienet ja mitä kaikki nyt käyttääkään, niin kannattaa säännöllisesti puhdistaa. Niissä on ihan hirveä määrä bakteereita ja pöpöjä, mitkä pääsee aina sitten takas sun omaan ihoon ja oikein tuputat ne sinne syvälle. Joten niissä kannattaa muistaa puhdistus. Niitä löytyy ihan hirveästi nykyään. Ihan perusprismoista tai ruokakaupoistakin löytyy puhdistusaineita, eli niitäkään ei ole vaikea hommata. Ja veikkaan, että ihan jollain painikombolla, mitähän joku laittoi, googlettakaa, niitä löytyy tosi paljon semmosia itse tehtäviäkin puhdistusjuttuja. Sitten numero 3. Vesi. Eli muistakaa juoda vettä ja paljon, vähintään se 2 litraa päivässä. Ja vedeksi ei lasketa kaikkia limuja. Jos ei ole päivällä vaan kokista ja teetä ja kahvia, niin ei. Ne ei ole mitään maailman parhaimpia sun iholle, vaan ihan se vesi olisi ihan super tärkeetä. Se puhdistaa sisäisesti ja kaikki solut toimii. Sä et vanhenekaan niin helposti, ei tule ryppyjä ja ylipäätään se kehokin toimii paljon paremmin. Meinaatko sä syödä mun? Sitten numero 4. Hei. Mun kameran joustaa siitä. Numero 4. Eli aina meikit pois yöksi. Vaikka kuinka väsyttäisi, niin ne meikit pois. Se on minuutin 2 homma. Mä tiedän, se tuntuu illalla todella haastavalta ja pitkältä ja ylitse pääsemättömältä, mutta silti. Se on todella iso asia. Jos mä jätän yöskään yöksi meikit, niin mulle tulee ainakin 5 finniä yön aikana. Semmosia pitkäaikaisia. Eli oikeesti panostakaa siihen, se iho on ihan tukossa sen jälkeen, jos se on kova päivän ensin ja sitten vielä yönkin meikit naamassa. Sitten numero 5. Hei, vasta rauhoittu. Numero 5. Kasvopyyhe. Elikkä suurin osa varmaan pyyhkii kasvonsa kasvopyyhkeeseen, niin sekin kannattaa vaihtaa suhteellisen usein. Kun sä peset kasvot, sulla on kuitenkin pieniä jäämiä sinne, sun käsissä saattaa olla bakteereita ynnä muuta. Joten sekin on todella tärkeää vaihtaa säännöllisin välein ja on täysin puhtaaseen. Eli kaikki tavallaan tekstiilit, mihin sun iho pääsee kosketuksiin, niin muistakaa säännöllisesti vaihtaa puhtaisiin. Sitten numero 6. Säännöllinen kuorinta. Lähestulkoon kaikilla iho alkaa tukkiutumaan jossain vaiheessa, niin säännöllinen kuorinta kyllä oikeasti auttaa. Hyvät tuotteet, ihan jos ei halua ostaa kaupasta mitään, niin itse on, mulla on tosi kuiva iho, niin ihan kookosöljy ja sokeri toimii todella hyvin, kuorii, kuitenkin kosteuttaa, jättää ihanan pinnan iholle, eikä maksa paljon, eikä me ainakaan kovin, en tiedä milloin menee huonoksi, koska mä teen aina sen verran pienen määrän, että ei se kerkeä koskaan mennä tai olla tuolla kahden kauan. Sitten numero 7. Ehkä tärkein. Ruokavalio. En tarkoita, että nyt pitäisi ostaa keneltäkään mitään tarkkaa ruokavalioa, tarvita dietille. Ei todellakaan, vaan että oikeasti siellä ruokavalioissa olisi niitä kasviksia, puhtaita ruokia, ei pelkkiä eineksiä tai suklaata. Suklaatakin saa totta kai syödä, mutta ei välttämättä päivittäin. Se ei tee hyvää iholle. Kaikki muunkin moska, mäkkiruoka,
säännöllisesti syötynä ei tee hyvää. Totta kai herkkupäiviä pitääkin olla, mutta se arkiperusruoka olisi hyvä olla. Siellä olisi kasviksia, hedelmiä, marjoja, ihan sama, että kasvissyöjä vai et, mutta siis, että siellä on myös proteiinia, tulee jostain. Ja niin, välttäkää niitä eineksiä, niin se ei ole mitään hyvää mielestäni. Että kyllä sen huomaa, jos sä pari viikkoa syöt aivan paskaa, tai että sä syöt 2 viikkoa järkevästi, niin kyllä sen ihossa huomaa. Sitten numero 8. Vitamiinit. Vähän tuohon äskeiseenkin liittyen, mutta itse on kyllä huomannut, mä syön tuommoista, olikohan se biotiini ekstra. Siinä on kaikenlaista iholle hyviä vitamiineja. Suomesta, tai en tiedä, onko se mikään Suomen ongelma, D-vitamiinia ei saa Suomessa tarpeeksi, talvella varsinkaan. Jos ei ole ruokavalio täysin kunnossa, niin välttämättä sä et saa kaikkia vitamiineja. Niin kyllä kannattaa tiettyihin vitamiineihin panostaa. Itse syön säännöllisesti omegaa, monivitamiinia, se biotiinia. Sitten kun mä en voi maitotuotteita syödä, niin mä syön kalsiumia. Ja olikohan mulla jotain muuta? Ei varmaan muuta, mutta ihan tämmöset perusomegat on tosi tärkeitä iholle. Hei kuule! Perusomegat on tärkeitä iholle. Tietysti jos oikeasti syöt lohta tosi paljon ja niin kun, mistä sä saat tärkeitä omegoita, niin ei ehkä sitten, mutta itse ei tule syötyä niin usein lohta tai pähkinöitä, niin en varmasti saa sitä tarpeeksi. D-vitamiini, aurinko ei vielä paista niin paljon, että sitä saisi tarpeeksi. Ja sitten monivitamiini, mulla on semmoinen, että siellä nyt tulee kaikkea. Sitten numero 9. Tälleen talvella ja syksyllä ja keväällä ulkona on aika viileässä, niin helposti tulee kylvettyä ja suihkuteltua erittäin kuumalla vedellä. Sehän tuntuu aivan fantastiselta ja ihanalta ja siellä voisi olla vaikka kuinka kauan, mutta se kuluttaa ihoa tosi paljon. Varsinkaan jos olet yhtään kuivuuteen taipuvainen, niin se kuuma vesi, se kuivattaa sun ihon ihan lopullisesti. Sieltä lähtee paljon enemmän ihon omia rasvoja kuin se, että sä vähän semmoisella lempeän lämpöisellä tai viileälläkin vedellä jopa suihkuttelisit. Eli jättäkää se nautinto välistä. Ei mitään tunnin kuumia, tuli kuumia suihkuja. Tiedän, että välillä itse harrastan niitä, että jää ihan liian kauaksi aikaa tosi kuumaan suihkuun, niin kuumaan kuin siellä tyyliin lähtee, mutta sen kyllä huomaa sitten ihossa sen jälkeen. Eli ei tuli kuumaa vettä. Tai no, ei se tuli kuumaa, mutta älkää käyttäkö super kuumaa vettä iholle. Sitten numero 10. Mikä on mun mielestä ehkä vaikein toteuttaa, varsinkin jos on yhtään stressaantunut tai taipuvainen tämmöiseen. Eli älkää näprätkö ja puristelko sitä ihoa. Meikäläisen ihosta tällä hetkellä huomaa, että ei, en ole tässä onnistunut millään tasolla. Mulla se ei ole pelkkä stressi, mikä aiheuttaa sitä, että mä näplään koko ajan naamaani ja puristelen ja raavin ja teen kaikkea mahdollista. Mä oon muutenkin todella näpräävä ihminen. Se on vaan tosi vaikeeta, jos mulla on niinku finninaamassa olla näpräämättä sitä ja puristelematta. Todella ällättävää, mutta se nyt on vaan fakta. Ja kun mulla on kuiva ihan muutenkin, niin sitten kun mä oon näprännyt ja puristellut kaikki olemattomatkin finnit mun naamassa, niin eihän mun mikään meikkikään näytä enää hyvältä, kun se on niin täplikäs ja kuiva ja mitä kaikkea. Joten vaikka ette puristelisi finnejänne tai naamaanne, niin älkää koko ajan nojaako naamaanne, taputelko sitä, ehkä mitään, koska käsissä teillä on aina bakteereja, niin ihan turhaan ne tyrkkäyttele sinne naamaan. Siinä oli 10 vinkkiä parempaan ihoon. Toivottavasti jostain oli teille hyötyä. Aika perusjuttuja, mutta tommoset perusjutut yleensä myös unohtuu aika helposti. Ja joo. Toivottavasti oli hyötyä ja mukavaa viikonloppua. Käytäkö sä pusun kanssa? Mä nökytäksä. Käytäkö sä pusu? Pusu. Tunne kameraa. Kaikille kauneustukekanavan tilaajille.
Lähetän terveisiä kaikille Kauneustube-kanavan tilaajille. Hei hei! Hei hei!